ei voinut olisi, mutta kai tirpaamme, sanotaan rahvas. Päivä sanoi sitä vastaan vuonna 1941 panna kätty. Se tuli kutsumatta ja jätti jalkoinol vahnoi naisia ja lapsia. Voin savati, minulla oli 6 vuotta, 7. Huontuksella ikkunoilla kolletti taas akkumiittylinen kylässä. Minä nousin, mamma sanoi, mennä vaan pihaan. Muistan, kun tänä päivänä pastoi hyvin. Veriä avaisi. Portahiin menin samanlyötty toisen alahaan mukaan lennettiin. Minä sortunut yhden portahiispäin gulmoinen. En tiedä, kun lennettiin. Rahvaskaan kerävyttiin. Muistan, meillä Pieltsijärvessä ajua. Ympäri, kun tuossa virstua pitää vastuun. Akaat lähtettiin lehmien kello ympäri. A meidän Venäjällä veittiin Pieltsijärvessä. A lehmien akaat daittiin Lahteesta, ennen oli Petrovskon rajona. Meidän masinoilla tuotiin Lahteen. Sitten mamma puuttui masinan nuolla. Missä veti, kun se on tämä Dorosno Utsaskon meidän nuo. Mäkin oli suuri. Se nykyään pikkaraina muinen traktoroi heitettiin. Oli suuri mäki siinä. Meidän nuolla se vetitä puuttui masinan nuolla. Sitten otettiin veetti häntä hospitaliikkunnille. Meidän jälleen otettiin hiilleen veetti. Meillä vapaa oli kerran otettu. Hän 2 kiloinen kävelinen, ei voinut hoivietta niin kuin mukvoi oli mukaan kävelinen. Sen bombimaan ruvetaan, shoklaat lennetään kodiloista. Tuketaan kodille, kun jädeli. Me istumme Savalin vakkaankin. En mä lähteä sanoa bombubusissa, mitä lähtenyt. Tappanouko tässä tappanut, kun 2 uraita, 1 vahno, toinen nuori, nikuino. Ei lähteä nikuino. Kaikki lähtee bombubusissa, me istuimme siitä ikkunoin alla. Shoklaat vaan lennetään. Tässä vesi kiehuu järveessä näkyy, kun bombusina sitten lankenut. Päivään vaan 2 olimme sitten. Petrovskoin vietiin meitä. Petrovskoin tuotiin se, syvannettiin moiset mukaan, katsottiin leiviä suuret moiset. A meille jäi vesit se maman kelsi mäntiikullinen. Missä oli mun vaikka pinjakkoiset, että meitä sopisi. Sisar poluttiin leiviä kruugamoisen suuren. Annettiin okorkua, koptsonoita, lihua annettiin koptsonoita palano. A meille jäi vaikka semmoinen fanernoin loukonkin. Mutta sitten semmoinen syvä piimeno. A sitten istutettiin parakotoa. Sitten vietiin järvessä Pieltsionjikas, Zanjezhir, se äi rahvasta. A sitten siepäin vapaan Kaimaimo kylässä Posolkan siitä. Järjessä lähti. Meitä varraa istutettiin. Veljen, hän oli 3 vuotta oli. Ne istuttimme varraa, se lövimme kun sijan sinne valmistimme kai. Sitä renke panimme, lähtimme babua etsimään. Kyllä Posolkua myös. Sanotaan, ne tjena ihme, niin kentiin kun peitti kunnin. Minä sanon, että Venäjällä en lähtee upponamaan, sanon. Ei jäi siinä Posolka, ei jäi. Minun vaikka sitä renkehtiimme tulla ja trappu heitetään. Vähän sen vaikka emme tullut, sitä vellit jäänyt yksinään sinne varraan. Viisi estiimme tulla. Tämä trappoitsoit meille annettiin, se pandi järjelle, kun me juoksemme sinne. Meitä istutettiin, mutta sitten huontukselta minä uinoin sisarnosta, että sanoo, mennä ylhääksä kävi, sanoo, varraut sinne nostaa. Myös sydämessä olimme siinä. Mä en vaan katso sanoa, eikö näin nimitä niin kuin sanoo, kun järve on viitään. Mä niin sinne ylhääksi, asia tuoletta, että se riippuu. Krytski on miittuisi yleensä. Minä olin lupaputna, olin pienесpäin. Anna katso, kuin hän riputetaan netsi. Kun häidin se katsoin, en tästä vai en tiedä, kun lennin veden. Hyvästä ei ollut tultu, tai mitä hiljään oli moinen. No, buksir vaikka buksir tarahtaa ajaus, no siihen. Tämä truvanen kuin suuri buksirauna. Uglaus, no hiilellä keitettiin se vaan, no korotse veittiin. No. Hyö nähtiin minua se buksiraspää.
Ylähän tämä rahvastussa, niin ketä yksi vaikka Jeesus käveli osa ruskien poväskankana käy. Ei muita niin ketä. Minä se Leninän se morekatsa nähtiin. No. Vene laskettiin veneet, minua tavattiin. No. Tai itse vietiin sinne buksirauhun. Mutta buksirauhun tuotiin siihen stolan taakse, istutettiin kubrikassita. Yksi suohari antaa oikein mitä no annetaan. No, kaksi musikkaa, no nuoret muiset musikkaat, no saltataan näin, no muorekat. No. Minä eilen tein nimittäin venäjäksi pajistaan. Katson suu avavuun noita pajistaa, mitä pajistaa en tiedä. Ja katsotaan toisen, ne moiko luvan miten vaikka jälleen märkykäännoit. Sitten kun löytiin se, kun yksi kävi se pääsi morekaan vietoon yhtä morekaan. Lyydyköin toino. Sen minun sitten rupesi kysymään sanoa minua. Ja Vasa kutsutaan sanoa, no, muistan ennen. Ja Vasa sanoo minua kutsutaan. Mä saan mennä feidän, no. Mutta hänenkin rupesi pakisemaan. Ennen meitä upotettiin rauhanhanke. Meitä samoin vartoittiin. Ja meitä terveen tuotiin syrtsurauha. Sitten gruusittiin vagonoa. Se jo paha oli vagonoisella. Meitä Arkhangelskoika voinut viides viiä. Yö veitää päivällä seisotaan. Täijyimme kaikin. Naroi listut. Mitä se 3 vuotta, mitä eikö voi itse täitä tappuata niin mitä no. Täitä ne riskansoi myö kävelään. Moiset pitkät no. Ja minun sormet olti veres no. Istun pian heitään sen paidan. Tuovin ne täälöin no. Täälöin. Sitten sinne vietiin, siitä kylästä kylä piti ajua, no sanottiin podvodut tullahda. Podvodat tultiin brihatsuttiin nuoret hevoloilla. 5 miljoonaa podvoduaalisia. Bombeus kun savodivuita, brihatsut ne pakoon lähti. Ja me kaikki jäimme sinne, no. Huntuksella jälleen astuimme, no. Jälleen. Torkus oli vahdomoinen masinoittaa. Kun tämä astuttiin rahvas Torkuamiin. Samoin, että mä tuon lentää, ei nagrauviin, ylötsikku. Samoin, että kai näkyy unuhsu, ei nagraunut. Ampuu ylempään rauhajiin. Yhteen kerran lentää, viiterille lentää päin, iskui. On 5 mittynyt pokano öljynä. A minä kakras paljon astoimme rantuun. No, metsästä ensimmäisessä riätyssä astoimme. Meillä 5 rinnalla oli pakeima metsään. A ken ei pakennutkaan keskellä Torkuassa. No, ei saa sanoa niin kuin. No. Itkuutan sen vinkuun säkoita. Gospadipa minulla. Sitten voit kylässä menimme kylään. No. Kylä tuotiin se kvartir, tämä kotiloimme meitä raspredilittiin. No. Ken kunne. No. Myös olimme mamataan. No. 3 ajoimme. Sisäinen meidän vahnin. Kylässä sitten pityimme tässä. No rahvaasi, ken liiviapalaisen antaa ken mitä. No. Sitten istumme ikkuun suurmoinen, kun meitä pantiin se skolava metsättiin kun pantiin kun istumme. Katsoinko, jotka astuu meidän. No. Mä saan jotoja astua, katso meitä tsiunalle. No. Hei, tänne meitä veittiin. No. Katsoinko mama hänenkin on. Meidän. Tässä on ihastusta muista. No. Mama joutui veitä. No. Ja Vichal heitti pajan pian päänä. Ne oli syönyt ympäri täilöllä. Nahkus syönyt lihasano. Minulla se ei syönyt, tapoin kaikki. No. Mama joutui meidän. Evakuaatiovuvet oltiin hygiet. Siolles 8-vuotiainen Fedja autoi Roodoon muomal. Kai opastui luodimaan veitsysiä, kun vois vaihtoa ne leivypalaseen. Atejustettu voinaan loppeuntas Karjalas, perhe lähti kotiin. Me tulimme järviemme hevoloilla ajoimme viluun, sykysellä. Kyllä oli kai poltettu Vuohtjärveen meitä tuotiin. Se rauhanjellu meitä ähkitti ketä kunnan.
Kun talven ynnää nälkiä näimme, no. Musorua taikinaa panimme. Stupkaas perään, no. Jauhokset luojit kuivuotet. Suu menee ei leipysä. Mustumoinen no strasno, no eikö magia, eikö appetitto, eikö niin mitä, no. Sitten mamma käveli sieltä kalkusille Turkkiin löydi, no. Kois luoitumoisen, no. Villaat ne pätsis poltti, no. Lyhentitä polttisi. Se kaiken Turkin se minun vaikka tapkaiset luotiin noista kylmi ei ollut mitä kannella, no. Jalkapanna, no. A tosta niin kaiken söimme, no. No se minun leikkoi. No rokkaisen muiden luotiin, no. Ja sitä leipiä sitä valaamme, no. Vot nenkäili kaiken talven, no. Minun päästöimme butilkat oltiin mustat moiset kuin bombat, no. Kallua minun saimme ne niin butilkoja. Plitaa panet plitaa, heillä oli hautaiset sydämet luojittu mukaan. Plitaa panet, plitaan lämmittämme, kun mamua koise, jolloin no, hän tjakka ei anna meille lämmittää. Kesä alkanut. Halku kannanmuota lämmittämme, butilkat ne lämmittää. Vai mutta ruskota ei no. A sitten tjänikaispää ylhäänpäin vetty valat vähän sen. Hän vaan tjirrik ympäri leikkoa tuonne krugloukkoiset vaati, nenkoiset vaati kuin meresys. Ja sitten bankaan leikot, bankaan kanssa no, se pomoikoin lövät. No. Bankaas nosnitsemme aina oltiin, eikö sua kynsi leikata, eikö niin mitä tupikaat no mukaan. Ainoa bankoinen niin leikkoivat trukkaiset mukaan luojit, nenkä leikkoit sitten trukkaisen sydämen tunket sinne loukkoosiin, krugloin. A tiäkkiä näet sydämen menisi. Ja vilka on sen tjotka leipiä pastoi, pekarinat ruotoin. Tahtaa se meille antaa palaisen. Ja sillä tahtaa voijamosi pohjan. Hänellä 10 butilkoa tai 10 minuuttia, me puhattiin jo 10 butilkoina. Kantelimme päivän ynnä kesä. Hän yhtä rantua minä jogmatkaisi. Minä toistun. Kivilöissä murrentaiset. Panet, kun pikkaraiset kalaiset mittyiset lieneltiin, no, kun kilkaneet. No. Erähissä mä olka puoli butilkoa no, sinne kalua. No. Katsot, kattilaiset tämän päivässä kerjätet. No. Mamma himos rybakko kanssa liuviukalla. Eikö pekchiisti eikä niin mitä ne on muka kisko eikä syyt kaina. Ei, ootko tuo ei tiennyt no nimittyistä. Joo, no me tässä paikua pieltä. Tuota veli nuoremmissa. Zafranom ruodoi Lahteen siis Petrovskotrajanas. Otetaan kuotanchaiset pishiisi. No, annettiin tämä, vodkel tuottaa on tapettu siinä voinalnut. 2 lasta on, no kannettiin kuotanchaiset heille, no. Besplatna siellä. Zashot, en tiedä kuin siellä no annettiin. Hän otti tämän meille tuossa kirjut, yhteet kuotanchaiset 2 meille, no. Otti andoi meille kuotanchaiset. Hänellä 7 vuotta annettiin, diedjo. Viis ei saa meille andoi niin mitä, no. Hän otti tämän kirjoitti, kun ne vie salvaansa, no, verkkoon enti kun ne kirjoitti. Vie 8 lysättiin, 15 annettiin. Viis kuin, no. Ariskaa 2 voinua proidiin. Fedja kasvoi, piti saada ammatti. Siihen tuli vielä yksi vaikeus. Nuorella oli loppiettu vain 4 klassoskola. Entes oli tässä konchisiras. No direktor tuli, Entesään sanoo. Monet sanoo lähteä meille opastumaan kurssiloille. Iskui. Mä saanko lähtisin, että kuinka lähteet. No. Mä ne sanoo, 6 klassaa pitää loppia. No. Muuten ei oteta. No. Minun 4 oli lopintoka. Mä sanon, anna spravkusta 6 lopia. Minä sanon, annan 7 sinuun. No. Ennen 7 piti loppia. 7 annan sanoo. Mä sanon 7 ei pie, eikä istutetaan. No. A 6 anna, kun voineet. No. Hän otti spravkaan kirjoitti 6 klassaa lopiin. Tämän mukaan spravkaan kello kaiken iän elin. No. 6 klassaa. No. Mutta tulin konchesirahtanne, kun direktor kutsui
как раз uvekse. No. Minä sentin tänne kyläspäsin, yksi kodi oli meillä. No. Tulin tänne, tässä annettiin napravleni Latva-hajua. No. Ja minä kuvataan jois, no talvelkan. No. Pojesta istuvuin. Ajoin Latva-vetkaun siis stanssiin. Siinä lähtin pojesta jälleen 12 viustuastoin Latvassa. Kakras ehtiin viit kontoravoin. No. Napravleni nosutin. Opredilittiin minua sinne yksi pantiin. No. Общежитие. Вот sinne puutuin училища. Lopin minä sen keväjällä. Konchisiraa tulin. Kolhosoimia eli mutta kynnimme taas, ketä me tulee ihmisiä. Kyljemme ennen veteltiin aina tämä kolhosat oltiin joka sijassa. Konchisiraa oli 3 kolhosua. No niin lähti minä, puutuin tänne, emtesää surovoin, emtesää. Eikö leipiä maksettu, eikö niin mitään, 2 vähän eteen kuin annetaan tienoa. Sitten muka käveli mukana. Fyodor Nikolaevich 16 vuotta rodoi traktoroi. Oli brigadierannu, opastui autokranovщikaksi. Siihen kaikkea sanoo, rinnalla oli jäät rahvasopastettiin. Palua vie ehtäällä kinukrutiin poisjolkaan. Eikä kodin menetä, mitä vehtäältä, mitä istuu siihen. Tässä vielä jenkaat pitää ottaa kai, asia itse krutin. Se nykykävi on, otti raset kahkäin tässä. Ennen se piti vielä motor, se vedi pihalla, no mukavet. Чтоб кинуться крутить, no. Itse krutin svetanannat, no. Вот näin kuin, muka sit armeija otettiin. Artilleristaaksel. Armeija, minä en varannut, astuin armeijan. Tumatsen hoit siihen huukavun vähäisen, no. Armeijassa tulin kotiin, dekabrial kakras. Kodi hajoin, no. Dядя Линас гостей даен коди. Лахте tulin автобусу обутам, либо митtuin машину попутную. 24 virstua tällä ei vedin lähtenyt. Ja vot se tyttörasku seisoo, no. Tyttörasku. Akasva, että se minun akkuin rodin jälleen, no. Ne tällä kävelimme, ja minä hänen jakaksi otin, no. A se ihastui otin minä, no. Kun sluusin armeijassa, mama kuuli, no. Muka tulin da veljen opastin, no. Veljelts avutin, no. Sapožnjakaksi gluhovat oli, no. Nikun ei pätevi, no nikun, tänne vetettynä nikun. Mä saan vaan sapožnjakaan, no. Se lämmötä rubiat perkiliöitä laadimaan. Kontpohjassa passetti. Denko häneltä, joka kuultu tyynyin, joka näitä lieviä minulla ajeli, no. Autobusat silloin käytiin, no. Minä tahtoin vaikka sanoa veteranoille, kun tämä vie henkisellä, no. Spasibo heille suuri, no. Eikö voi napia, eikö niin mitään. Elgia abiikko vahnoi, ei sua luodia muga. Heidu muittegi eijäl, sugi eloksan suga. Vahnoi kunnivos piettih oli perindymoine. Jygiet aigaiset mendih, surnis läbi, da voinis. Puutui tirppoa nähtä vahnoin silmil niil vuosil. Yödä päivät hyöruottih, osua toivottih toisil. Meidän elos da rauhu heidän väel oli suodu. Elgia abiikkoa vahnoi, ei pia mostu teil ruodoa.